Hyvää joulun jollotusta! Ilmassa on joulustressiä ja kaikilla hirveä hässäkkä. Tässä joulujaksossa aloitamme Römpsen jouluvalmistelut. Valmistamme joulukoristeet ja joululahjat ihan itse omin käsin. Sekä teemme perinteisen römpsäläisen joulukakun. Lisäksi teemme kuuluisan Römpsän joulukiljun. Vieraaksi meille tänään saapuu Suomen johtava kiljuasiantuntija. Joulu se tulla jollottaa. Ja Römpsän pukki se kohta kolkuttaa. Aivan. Ja nyt tässä Römpsän joulujaksossa teemme jouluaskarteluja. Tässä olemme tehneet tällaisen kivan tuikkukupposen. Ja olemme ostaneet lähikaupasta tämmöisiä tuikkuja. Ja nyt sytytämme tämän tuikun. Näin. Näin. No. Ja laitamme se sinne itse tehtyyn tuikkukuppiin. Vähän meni minuun. No. Eiköhän oteta. Kyllä, otetaan sille. No niin. Tässä näet hienon meidän joulupöydän. Askarteluja vaiheesta ykkösestä vaiheeseen nolla tai nollasta ykköseen. Ja sitten tänään teemme tällaisen joulukuusen koristeen. Näitä saa todella kätevästi ihan mistä vaan tarvikkeita. No, ensin tärkeintä se on, että tämä tyhjennetään. Aita olla eri värisiä, eri kokoisia. Noin. Ja minä teen siniseen nauhaan. Sulla on jo siinä tehty tuota vihreää. Joo. Minä halusin vihreän nimenomaan, koska vihreä on tämmönen jouluväri. Ja niin. Tässä on tärkeää tämä, että kun avaatte tämän tölkin, niin älkää ottako tätä nippukkaa pois tästä. Siitä laitetaan se nauha menemään läpi. Joo. Ja sitten sellainen homma, että jos tämä nyt sattuu menee jostain syystä niin kuin vähän solmuu näin, niin se kyllä oikenee siitä. Noin, otamme täältä. Joo. No niin, nyt meillä onkin tässä jo askareltu valmiiksi. Näin kauniita näistä tulee. Näin. Nämä on nyt helppo sitten jatkaa tästä eteenpäin. Joo, ja laittaa siihen joulukuuseen näin, niin nämä kyllä näyttää aika koristeelliseltä. Mutta tätä ujetta ei löydy. Mistä näitä on ihan omasta päästä, eli Neverhood. Neverhood, aivan. Eiköhän. Tänään me täällä Römpsässä valmistamme itse tehtyjä joululahjoja. Lahjoja. Ja tätä varten olen varannut tänne meille niin tämmösiä halkoja. Koivuhalko on hyvä halko. Tosiaankin. Lisäksi tarvitsemme lahjantekoa varten tussin. Tussi. Tussi. Kiitos. Tussilla me teemme tälle halolle tämmöiset hauskat silmät, pyöreät on hyvät, voi olla soikeat ja suu. Itse tykkään tästä hymy suusta, se on mukava. Nenä. Ja nenä on ihan mukava lisää tähän laittaa ja tämmönen oikein mukava joululahja koko suvulle. Siellä kirjahyllyssä tämä mukavasti olla möllöttää ja on semmoinen mukavan näköinen. Tosiaankin. Ja helppo lahja tehdä ja tässä minä näytän teille, minä olen valmiiksi tehnyt tässä tämmöisen valmiin lahjan. Niin valmis lahja. Tällä on laitettu vanha tämmöinen sukka päähän, hikinen sukka ja näitä varmasti löytyy jokaiselta kotonta. Niin tämä antaa semmoisen vekkulin lisän tähän tämä sukka. Sillähän on sukka päässä. Kyllä, minä laitoin itse sen siihen. Sukkahousutkin kyllä käyvät. Sukkahousut. Jos on vaikka kusenpolttomia sukkahousuja, niin ne sopii tähän ihan mainiosti. Ne on epäne. Kierrätykseen pääsee. Niin nämä on sitten hyvä pakata niin uusio paperiin, että paperiin. Emme lähde ostamaan täällä Römpsässä niin kaupasta mitään kalliita lahjapapereita, vaan ostamme pelkästään lehtiä. Miesten. Kyllä, pakkaamme nämä vanhoihin miesten lehtiin. Naisten lehditkin käy, mutta meillä kun ei niitä ole, niin käytämme miesten lehtiä
lahja paperikääreenä. No niin, jouluun kuuluu aina herkkujen teko. Ja tällä kertaa teemmekin römpsän perinteisen joulukakun. Aivan. Elikkä minä koppa sinä munat. Sinä mittaat nyt sokeria 3 tai 1,5 desiä. Panemme 3 munaa. Ai. No. 3 munaa. Noin. Tästä näin, 3 munaa. Ja munien ja sokerin jälkeen vähän vatkataan. Noin. Joo, aivan oikein. Näin, vatkataan vaatoksi. Sen jälkeen... Siinä on vähän kuorta, mutta... Pitää laittaa vähän makua. Lorautamme sinne vähän nestettä. Ei lopata. Noin. Ja... Tarviihan leipurikin aina välillä jotain suukostetta. Noin. Noin. Jauhoja. Nyt laitamme sinne jauhoja. 5 desiä. Joo, otetaan välillä. Välillä on syytä myös kosteuttaa suuta. Jauhoja. 5 desiä jauhoja. Tuossa laitamme. Näin. Hyvin menee ja hyvin seko. Oikein hyvä kakku tulee. Näin. Ja näin. Siitä saamme oikein oivan kakun ja laitamme sen sitten seuraavaksi uuniin. Otetaan välillä. Sillä. Laitetaan vuoka, annas vuoka. Onko jauhotettu? Juu, niin kuin näette, hyvin on kaikki. No nyt puuttuu voikin, mut suu. Hei. Onko sulla kaavinta? Ei, aina kun sormilla siitä. Oliks jauhon sekasin? Oli. Mitä pakkoa? Kato, oikein hyvä. Oikein hyvä on. Kato näin. Vähän tuolta vielä kaikki. Ärsyttää, kun ne aina ohjelmissa jättää sinne kuppipohjaa jotain. Näin. Näin meillä on hieno kakku tässä. Ja tämän me laitamme sitten uuniin paistumaan 250 astetta ja 2 tuntia. Aivan. Näin. Kakku on valmis. Hyvin paistunut. Nyt kumoamasin tänne lautaselle. Ei muuten irtoa. Eikö irtoa? Tää nyt meni ihan just niinku röntsässä. Tää ei ole ihan irtoa. Alkaa. No, nyt on kyllä... Todellakin. Onkohan se voitelu jäänyt väliin? No kaatu oluetkin. No niin. Tätä virhettä ei kannata tehdä, että ei ruokaa muista. Tää ei oikein irtoa. Voidella. Noin. Voidettiinhan hyvin. Mut tää lähtee näin. No. Näin. Hyvä. Juu. Noin. Näin. Tää on oikein hyvä. Asetellaan palaset tällain nätisti. Juu. Näin. Joo. Ja hei, otetaan sille. Näin. Kakku saatu vuokaa. Tai lautas. No niin, ja sitten ei muuta kuin koristelemaan. Sinä olette nyt koristuksia siinä. Kuoruta sinä, joo. Niin minä teen tämän katsojille. Kermavaahto pääsi loppumaan, mutta onneksi meiltä löytyy tätä hiusmuotovaahtoa. Laitetaan tätä, ravistetaan tästä. Oho. Näin aiku tulee kaunista. Joo, ja näin. Oi, tämähän on ihanaa. Ja näin. Ja sitten tökitään. Näin. Ota siitä. Töki. Joo, laitetaan näin tällä. Ihanii tällä ekologinen vaihtoehtokoristeille. Näin. Ja sitten aina jouluna pitää olla joulupukki. Aivan. 2kin. No. Meitäkin on 2. Näin. Tänne jonnekin. Tänne. Pukki kaatuu. Näin. Hyvä. Sitten. Tämähän piti olla hedelmäkakku. No se onnistuu näin.
Näin, teimme näin. Römpsän hedelmäkakku. Olkaa hyvä. Maistuu äidillekin, koska... No äiti ei mitään huomaa, se on niin vanha puolisokea ja makuaistikaan ei ole tallella. Joo, aivan. Niin. Miemme äidille jouluiloa. Jouluiloa. Näin voimme tehdä tälleen ekologisen joulukakun, jouluviemisen. Tuoksuu hyvälle. Otetaan sille. Tosiaankin tänään tehdään tuo römpsääläinen joulukilju ja eikö siis joulujuhlajuoma. Ja meillä on tuossa pauttiaralla tosiaankin 20 litraa vettä, niin no 5 litraa per lärvi meille. Elä vielä laitetaan ne aineet, niin tulee sitten helpompi. Noniin. Se mäski lämmitetään sitten sellaiseksi kävelämpöiseksi ja viedään tuonne 2 viikoksi, mutta se on sitten myöhemmin. Niin. Tää laitetaan niin ihan perustaltaan, siihen laitetaan ensimmäisenä litra piimää. Ja me käytetään tänä jouluna rasvatonta versiota, ne naiset haluavat tästä laittijuoman jouluksi. Ja me laitetaan siihen litra rasvatonta piimää. Ja minä sanoisin, että tuossa on parempi aromikin tuossa rasvattomassa. Urrauta sinne. Tänä jouluna me tehdään sitten tästä juhlajuomasta semmonen laittiversio. Minulla on tässä niin kilon verran makeutusainetta. Tässä niin laittikilju. Oi. Sä voit laittaa se kipo sinne palaamaan, niin ei oo kaatopaikka jätteenä tosiaankin. Se pistä sinne nuotio se muovi, kato, niin ei oo kaatopaikka jätteenä. Jättele sitä muovia, niin me römpsässä ajatellaan ympäristöä kyllä ihan. Kaikki muovi on poltettu aina uunissa. Sitten mulla on täällä Pauttiaralla 4 hiivaa, 1 per römpsääläinen. Joo. Meillähän on tää, niin napsauta sinne. Usein ollaan juotu tämä juoma, niin vielä tapanina ja uutena vuotena, niin no, siihen voi tehdä sitten toisen just. Seuraavana meillä on täällä römpsässä ohjelmassa joulukuusen noutaminen metsästä. Tosiaankin. Mutta ei omasta metsästä. Tämä on meillä perinne. Ja tämä operaatio on hyvä toteuttaa mieluiten öiseen aikaan, kun on pimeä. Silloin on vähemmän valvovia silmiä metsässä. Eikä metsän eläimet häiriinny. Kyllä. Ja tähän operaatioon on hyvä varustautua kuitenkin ottamalla määrättyjä välineitä mukaan. Me olemme varustautuneet seuraavalla tavalla. Metsässä kannattaa liikkua hiljaa ja meillä on jalassa huopikkaat. Sitten meillä on mukana valoksi taskulamppu ja saha. Tämmöinen sähkösaha on parempi kuin polttomoottorisaha, koska tämä on hiljaisempi. Kyllä. Ja sitten kun tämä kuusi on kaadettu, me otamme aina Kaatoryypyn. Tosiaankin niin se nyt on tää römpsä kuuluisa joulukilju valmis ja se on käynyt niinku römpsässä tappaa käyvä. Mulla on tässä nyt Suomen johtava kiljuasiantuntija Innala paikalla ja... Kapteeni Innala! Tosiaankin niin hän tietää kaiken kiljusta ja väkijuomista noin yleensäkin. Hänellä on niin kutsuttava kenttäkokemusta, niin eiköhän me oteta maistiaista. Ei tässä maistu mikään muu kuin hiiva. No sitä tosiaan niitä tuli laitettua siihen, että... Vaimolla oli hiiva. Okei, urakalla. Itse luonnehtisin tätä lähinnä semmoiseksi puolivalmisteeksi, että käyttäisin tätä lähinnä pontikan raaka-aineena. Jos siinä prosenttiloita on, niin eiköhän tälläkin paska lenne. No, kippis sille. Tilli!
On se. Tosiaankin niin hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta. Tilli!